Tervetuloa katsomaan. Mulla on haastateltavana Reumaliiton järjestötoiminnan johtaja Ulla Rantanen. Tervetuloa, ja mä olen siis Lari Karreinen osana yhteistä ratkaisua. Ja tuossa noin vuosi sitten Reumaliiton hallitus päätti, että alueellista toimintaa on uudistettava, ja mä olin sitten mukana uudistamassa tätä toimintaa, fasilitoimassa ja suunnittelemassa sitä prosessia. Ja se oli oikeastaan aika hieno kokonaisuus, niin lähdetään alusta kuitenkin olla liikkeelle, niin minkä takia haluttiin uudistaa tätä Reumaliiton alueellisen toiminnan mallia? Meillä oli oikeastaan niin kuin semmoinen tilanne, että me säännöllisesti kysellään asioita meidän yhdistyksistä, että miten menee ja miten me voitaisiin kehittää toimintaa. Tämä alueellisen toiminnan rakenne meillä perustui tämmöiseen kolmivuotisiin aluetoimikuntiin, joilla sitten oli niin kuin tämmöinen tiukka rakenne ja menettelytavat, että miten se kutsutaan kokoon ja muuta. Siitä tuli aina vähän palautetta meidän kentältä, eli meidän yhdistykset, noin puolet sanoi, että on hyvä juttu, mutta puolet koki, että ei oikein tiedä, että mikä se rooli sillä aluetoimikunnalla on, ja osa oli sitä mieltä, että siitä ei oikeastaan hyötyä. Ja sitten siinä oli myös vähän semmoinen, että ne aluetoimikunnatkaan ei aina ihan muistanut, että miksi ne on olemassa. Ja meidän hallitus päätti sitten, että se alueellisen toiminnan uudistaminen ja uudelleen niin kuin mallintaminen olisi ajankohtaista, ja antoi sitten tehtäväksi sellaisen, että me uudistetaan sitten sellainen malli, joka palvelisi meidän kenttää paremmin. Ja mä muistan, että niissä kyselyissä tuli myös esille se, että toimijat on iäkkäitä, on pitkäaikaissairaita, se matkat oli pitkiä, varsinkin Pohjois-Suomessa ja Itä-Suomessa. Ne koettiin raskaiksi, että haluttiin jotain niin kuin ihan kevyempää myöskin. Kyllä, ja sitten siinä oli oikeastaan niinku se ajatus, että ihmiset joutuivat matkustamaan pitkiä matkoja, ja sitten mentiin kokoukseen, jossa ei välttämättä päätetty kauheasti paljon. Et niinku oikeastaan rahat meni myös aika paljon siihen matkustamiseen ja kokoustamiseen, ja se tuntui niinku raskaalta niiltä toteuttajien kannalta, niin siksi päädyttiin, tai koettiin, että olisi niinku hyvä tehdä vähän niinku kevyempi rakenne ja mahdollistaa moninaisempi toiminta siinä. Ja sitten tosiaan sekin vielä, että ne kaudet oli kolmevuotisia, niin oli joskus vaikea vähän löytää niitä ihmisiä. Ja sitten se into tahto vähän niinku lopahtaa siellä viimeisinä kausina, niin se oli ehkä yksi tekijä myös. Meillähän oli tosi pitkä prosessi. Me aloitettiin kahdella työpajalla puheenjohtajapäivillä, järjestöpäivillä, jossa oli isoja, suunnilleen 30 henkeä eri puolilta Suomeen yhdistyksistä, jonka jälkeen sitten tehtiin vielä kysely. Ja kyselyssä haettiin vielä kiinnostuneita työryhmää. Meillä oli kolme tapaamista työryhmän kanssa, ja näiden tapaamisten välilläkin vielä kysyttiin kentältä, että no, miltä tämmöinen malli vaikuttaa ja miten tämä kysymys kannattaisi ratkaista. Että kokonaisuudessaan tosi iso prosessi. Miksi näin iso prosessi? Miksei vaan hallitus ja työntekijät päättänyt, että tehdään tämmöinen malli ja se on siinä? Koska me haluttiin todellinen muutosaikaa. Ja se ajatus oli nimenomaan, että me haluttiin tehdä jotain toisin kuin me oltiin aikaisemmin tehty. Ja se palaute oli tullut voimakkaasti meidän yhdistyksistä, niin me haluttiin myös kuulla laajasti niitä meidän yhdistyksiä ja niiden toimijoita. Eli ajatuksena oli se, että me niin kuin aidosti halutaan tietää, että mikä siinä vanhassa mallissa oli hyvää ja mitkä on ne asiat, mitä me haluttiin muuttaa. Ja siksi me niin kuin päädyttiin, meillä oli aika paljon dataa tiedossa, että minkälaisia haasteita sen aikaisemman toiminnan puitteissa on tullut. Ja sitten toisaalta oli niin kuin ajatuksia myös siitä, että miten me haluttaisiin parantaa. Niin me haluttiin se niin kuin tehdä sillä tavalla, että me tehdään semmoinen malli, joka tosissaan niin kuin auttaa niitä meidän yhdistyksiä. Mitkä oli sulle semmoisia niin kuin käänteen tekeviä kokemuksia tai semmoisia tuntemuksia, että nyt tässä nyt kähti eteenpäin tai lamppu syttyy porukalla? No se oli varmaan, me saatiin niin kuin se työryhmä kokoon niin, että se edusti aika moninaisia ajatuksia ja niin kuin jotenkin niin kuin musta tuntui, että sitten kun se työryhmä niin kuin tajusi sen, että tässä ei olla syöttämässä mitään valmista mallia, vaan että se malli riippuu siitä, että minkä näköiseksi tämä työryhmä sen tekee. Niin, ja se, että niillä osallistujilla oli mahdollisuus myös kysyä niin kuin sieltä omista alueiltaan ja omilta sidosryhmiltään, että mitä meidän mielestä olisi hyvä.
Ja näin me niin kuin saatiin semmoinen aika vuorovaikutteinen ja niin kuin innovatiivinen työskentelyaika. Ja musta työryhmällä oli tosi iso merkitys, niin kerro vähän, että siinä oli 10 osallistujaa siinä työryhmässä, mutta minkälaisilla taustoilla ja muilla he tuli tähän työryhmään? Joo, me haluttiin siihen työryhmään niin kuin aika monenlaista edustusta. Me haluttiin ensinnäkin tietysti alueellinen edustus, koska me ollaan valtakunnallinen järjestö ja meillä on monenlaisia alueita ja eri alueilla oli erilaisia haasteita. Me haluttiin myös sellaisia toimijoita, jotka oli ollut siinä aluetoimikuntamallissa mukana, ja me haluttiin sellaisia ihmisiä, jotka ei vielä ollut. Ja me haluttiin paikallisia yhdistyksiä, me haluttiin valtakunnallisia yhdistyksiä, jotta me saataisiin se moninaisuus hyvin esille. Sitten me saatiin vielä, huomioitiin myös vähän kielikysymystä, eli meillä oli ruotsinkielisiä edustava jäsen siinä työryhmässä myös. Ja tietysti sitten liiton puheenjohtaja oli mukana vetämässä tätä tavallaan niin kuin yhtenä jäsenenä, mutta kokoon kutsujana. Ja myös sinä olit siellä ja mukana. Ja minä olin mukana kans myös yhtenä rivijäsenenä. Joo. No, sitten tuli itse asiassa koronatilanne. Se vähän viivästytti meitä ja työryhmähän kokoontui sitten 3 kertaa. Niin osa oli etänä ja osa oli paikan päällä, ehkä tällä niin hybridinä. Ja meillä oli työryhmässä jäseniä, jotka ei ollut siinä vaiheessa vielä niin tottuneita etätyöskentelyyn. Saatikka sitten siihen, että on tämmöinen niin hybriditilanne. Niin miten tämä sun mielestä toimi? Se toimi tosi hyvin. Meillä oli alun perin vähän semmoinen niin kuin ajatus siinä, että mitenköhän se nyt sitten oikein menee, kun me siirrettiin jo keväältä syksylle tämä prosessi, että se venyi vähän senkin takia, juurikin koska korona tuli päälle, mutta sitten me ajateltiin, että ei me voida ikuisesti tätä enää siirtää. Ja sitten meillä oli hyvä tuki siinä niin kuin Lari kumppaneineen oli järjestänyt semmoisen hyvän tuen, että niin kuin nekin, jotka ei ole tottunut käyttämään mitään sähköisiä välineitä, niin pääsi mukaan ensinnäkin. Ja sitten toisaalta niin kuin musta tuntuu, että tuossa prosessissa hyvä oli se, että ihmiset koki, että ne etänä olevatkin otettiin ihan tasapuolisesti niin kuin huomioon ja että he pystyivät täysillä osallistumaan siitäkin huolimatta, että he ei ollut paikalla. Että se oli tosi rohkaiseva ja innostava kokemus. Mennään sitten tuloksiin, sen kaikki niin kuin mielenkiintoisemmaa. Minkälainen malli me saatiin aikaiseksi? Me saatiin aikaiseksi sellainen malli, että meillä on nyt 9 aluetta entisen 8 alueen sijaan. Vähän tasapainotettiin sitä matkakysymystä ja me saatiin malli, jossa kerran vuodessa alueen yhdistykset kokoontuu alueelliseen työpajaan, joka on semmoinen 3 tuntia kestävä tapahtuma, johon kutsutaan sitten kaikista alueyhdistystä 1-2 edustajaa, jotka sitten niin kuin yhdessä pohtii ja miettii, että mitä viime vuonna tapahtui, minkälaista yhteistoimintaa meillä on ollut, ja sitten yhdessä ideoidaan sitä, että minkälainen yhteistyö seuraavana vuonna olisi semmoista, joka hyödyntäisi yhdistyksiä. Ja siellä päätetään myös tämmöisestä koordinaatiotyöryhmästä, joka sitten päättää sen seuraavan vuoden alueellisen työpajan ja vähän seuraa sitä prosessia mukana. Ja sen lisäksi siellä on tarkoituksena, että siellä on nimetään projektiryhmiä, jotka toteuttaa erilaisia yhdessä hyväksi havaittuja alueellisia tapahtumia, kampanjoita, koulutuksia, mitä sitten ikinäkään siellä halutaan vaikuttamistoimintaa esimerkiksi edistää. Joo, mielestäni se oli niin kuin, mehän ei tiedetty, kun me lähdettiin tekemään, että minkälainen se malli tulee olemaan. Ja sitten se, että tässä tavallaan paikalliset voi nostaa niitä aiheita, jotka on heille tärkeitä, ja niistä aiheista kiinnostuneet pääsee tekemään sitä projektia. Ja se, mahdollisimman paljon se aika menee sitten siihen tekemiseen, ettei tarvitse niitä ylimääräisiä kokouksia ja byrokratiaa, vaan päästään tekemään alueita innostavia asioita. Joo, ja ajatuksena oli, että mukaan otetaan aina niin kuin tekijät, eli ne ihmiset, jotka toteuttaa jotakin tiettyä asiaa, eli että ei ollut, mentiin niin kuin toiminta edellä, että ei lähdetty siihen ajatukseen, että meillä on ensiksi työryhmä, joka miettii toimintaa, vaan että ensiksi mietitään toiminta ja sitten nimetään ne ihmiset, jotka lähtee toteuttamaan sitä toimintaa, eli se oli ehkä semmoinen niin kuin isoin muutos tässä.
Sitten kun tehdään tämmöisiä isoja uudistuksia, niin aina puhutaan niin kuin muutosvastarinnasta ja että miten se otetaan vastaan ja onko ihmiset niin kuin valmiita siihen. Ja, niin miten tässä kävi? No me ollaan ehkä vielä vähän keskellä sitä, että miten tässä kävi, mutta suurimmaksi osaksi niin alueet on kuitenkin ottanut niin kuin tosi positiivisesti tämän muutoksen niin kuin toimintaansa ja kokenut, että se varmasti on niin kuin siinä se tarjoaa mahdollisuuksia. Ja jos ajatellaan tuloksena ihan, niin meillä oli kaikilla alueilla oli alueelliset työpajat viime vuonna ja jokainen alue on päättänyt semmoisen tehdä seuraavanakin tai tulevana syksynä. Ja sen lisäksi me ollaan saatu näitä tämmöisiä niin kuin projekteja muutamille alueille. Et se on ollut niin kuin koronasta huolimatta iso saavutus, että siinä on niin kuin suunniteltu ja ovat jo toteuttamassakin tämmöistä niin pääsääntöisesti niin kuin tosi hyvin, että niin kuin tosi vähän on tullut semmoista niin kuin palautetta, että mitä tämä on. Että vähän ehkä nyt rahoitusmalli vähän muuttui, mutta resursseja periaatteessa tuli vähän jopa lisää, mutta että se uuden mallin opettelu vie aina vähän aikaa. Mutta meillä oli myös, niin kuin me fokusoitiin työntekijöiden tukea vähän enemmän ja eri tavalla tähän, niin musta tuntuu, että sekin on niin kuin auttanut sitten näiden kysymysten ratkaisemissa. Ja sitten toisaalta, niin kun me lanseerattiin tämä malli, niin se oli niin kuin helpompi lanseerata niin, että ei meillä välttämättä kaikkia vastauksia vielä ole niin kuin valmiina, että tämä on malli, jota me voidaan kehittää ja parantaa sitä mukaan. Että tätä ei niin kuin edes myyty meidän yhdistykselle tavallaan sillä, että tässä on nyt malli, jota pitää aina noudattaa, vaan että yhteistyössä niin kuin mietitään, että millä tavalla päästään siihen parhaaseen lopputulokseen. Sitten viimeinen kysymys vielä. Eli teillä on Reumaliitossa monta työntekijää, jotka on kokeneita ja siellä on myös hyviä fasilitaattoreita. Niin minkä takia te päätte kuitenkin haluta ulkopuolisen fasilitaattorin tähän vetämään tätä prosessia? No, tämä oli iso prosessi ja nähtiin tämä tosi tärkeänä ja koettiin myös, että tähän pitää varata resursseja. Ja kun ei aina yhdistyksissä tai järjestöissä ei ole ihan suuria resursseja, niin koettiin, että on niin kuin hyvä ottaa niin kuin vähän ulkopuolista näkökulmaa ja ulkopuolista apua myös siihen. Mutta oikeastaan niin kuin tärkein asia oli se, että niin kuin tämmöiset isot muutokset niin kuin usein koetaan myös semmoisiksi, että ne sanellaan yläpuolelta. Ja silloin, jos me itse fasilitoidaan, kukaan ei ole profetta omalla maallaan useinkaan tällaisissa, vaan koettiin, että olisi parempi, että joku ulkopuolinen tulisi, jolloin niin kuin saadaan semmoiset valta-asetelmat tavallaan niin kuin rikki, että tämä ei ole mitään ylhäältä alas valutettavaa asiaa, vaan että ihmiset voi niin kuin tähän tulla ja yhdessä tehdään malli, josta tulee sitten semmoinen, joka on riittävän hyvä, jonka kanssa me voidaan elää. Ja me saatiin riittävän hyvä ja jopa tosi hyvä malli tästä sen takia, että meillä oli joku ulkopuolinen, joka ei niin kuin sanellut, vaan joka antoi sitä tilaa, niin se oli se ehkä iso tekijä. Kiitoksia. Kiitos.